Miten poltan puuta puhtaasti? Miten saada paras lämpömäärä puun palamisesta? Erilaisilla tulipesillä tehtyjen runsaiden koeajojen tuloksina löytyi sarja vaikeita kysymyksiä, joihin onneksi ajan, ajatuksen ja netin avulla löytyy myös vastaukset. Minulla on ilo esitellä teille vastaukset, joita voitte soveltaa omiin tulipesiinne, kiukaisiin ja muihin. Käytössä olevien tulipesien rakenteelliset ominaisuudet eivät yleensä tue hyvää palamista, mutta näin polttaen tulos on parempi. Oikea palamislämpötila on oleellisin asia. Se saa aikaan atomien virittymiseen korkeaan energiatilaan, mikä purkautuu palamisessa, muuttuu lämmöksi. Kun kaikki lähtöaineet palavat, jää vähemmän aineita savuun ja saasteisiin. Näiden perusteella olen tullut johtopäätökseen, että puu on paras saatavilla oleva polttoaine. Myöhemmin tässä videossa näkyy perustelut virittymisen merkityksestä. Videolla on myös vertailuajot tavallisen ajotavan ja uuden ajotavan välillä. Se näyttää mahdollisuuden saada 8 kuutiometrin puista uudella tavalla polttaen 10 kuutiometrin lämpömäärä. Oikea palamislämpötila on oleellisin asia. Se saa aikaan atomien virittymiseen korkeaan energiatilaan, mikä purkautuu palamisessa, muuttuu lämmöksi. Kun kaikki lähtöaineet palavat, jää vähemmän aineita savuun ja saasteisiin. Puun vedyssä lämpöenergia on 60 moolia ja hiilessä 41,6 moolia. Miten saada tämä aikaan tavallisessa tulipesässä, minkä rakenteelliset ominaisuudet eivät tue hyvää palamista? Esittelen jatkossa yksinkertaisen menetelmän, mikä parantaa palamista lähes kaikissa tulipesissä. Ensin kuitenkin pari pikkuvideota, jotka tuovat ajatuksen näkyväksi. 1. Tulitikun kaasuuntuminen. Tulitikun vety- ja hiilivedyyhdisteet kaasuuntuvat lämmön vaikutuksesta ja palavat. Puun kasvaessa sen muotoon järjestyneet hiiliatomeista koostuvat hiiliketjut ovat sidoksissa toisiinsa muodostaen kiinteän puun muodossa olevan rakenteen. Puun tukirangan. Nämä hiilisidokset ovat kiinteää hiiltä, jotka purkautuvat vasta korkeassa lämmössä, kuten palavan tikun hiilen rangasta näkyy. Mikroaaltouunilla nostetaan vedyn ja hiilimonoksidin viritystiloja. Tarvitaan mikro, paperinpala, juomalasi, tulitikut, tulipaperin ja lasin alle. Mikro käyntiin vajaan minuutin kuluttua alkaa tapahtua. Kun vety ja häkä virittyvät, alkaa voimakas liekki riehua lasin alla. Vähän aikaa vaatii, että se energia latautuu näihin vajaan minuutin pyöriin ja sitten siellä alkaa tapahtua. Kirkkaudeltaan vastaa hitsausliekkiä, ilmeisesti plasmana. Pitää katkaista, ettei lasi koksahda. Tumman vihreä poltto. Enemmän energiaa kaasutuspoltolla. Sama puumäärä antaa enemmän lämpöä, kun se ensin kaasutetaan ja kaasut poltetaan. Niiden palamisen jälkeen poltetaan hiilet. Tavallisessa käytössä olevat tulipesät, niistä useimmat soveltuvat auttavasti tähän kaasutuspolttoon. On kuitenkin paras tulos sekä lämmön että puhtauden suhteen saadaan aikaan sitä varten suunnitellulla tulipesällä, sillä tavallisessa tulipesässä lämpö nousee hitaasti, rakenteet sitovat paljon lämpöä ja jos syötetään palamisilmaa vielä paljon, sitä suurin osa on jäähdyttävää ylimääräistä ilmaa. Siitä johtuu, että palaminen on huonoa, ainakin palamisen alkupuolella. Vaihe 1. Jätä puiden yläosaan noin 2 nyrkin kokoinen aukko. Asettele puut rostin päälle tiiviisti 1 tai useampi kerros. Sivut ylemmäs ja niiden päälle poikittain puita, joiden väleihin jätä pieniä rakoja. Sytytä aukkoon sytyt. Aukossa lämpötila nousee riittävän ylös ja se irrottaa puusta hapen palamiseen. Vaihe 2. Säädä palamisilman tuloaukko noin 1/4 normaalista.
Useissa kiukaissa on väljä luukku, jonka raot riittää lisäilman antamiseen. Nopeasti nouseva lämpötila irroittaa puusta happea ja palavia kaasuja, joita syttymiseen ja palamiseen alkuun tarvitaan. Vaihe 3. Kun kaasujen palaminen vaimenee ja liekit vähenevät, tulipesässä on runsaasti hiiltä. Ne poltetaan siten, että ensin ne hämmennetään ja tasataan kerrostasaisiksi. Säädä ilmansyöttö niin, että se tulee kokonaan hiilien alle. Määrä säädetään siten, että hiilikerroksen päälle syttyy sininen liekki. Silloin ilmansyöttömäärä on oikea. Mistä tunnistaa hyvän palamisen? Kohta 1. Liekin väri valkea hehku. Kohta 2. Savua ei tule yhtään. Kohta 3. Atomien voimakkaasta liikkeestä johtuen ääni, kohina. Lisäyksen sopiva määrä on 1-2 isokoa puuta kerrallaan. Suurempi määrä jää osittain palamatta, josta muodostuu savua ja saasteita. Mukana tulevat lisää edut. Paloturvallisuus paranee, hormilämpötila laskee, lisäilman annostelulla säädetään palamista, nuohoustarve vähenee savun loppuessa, palamistapahtuma tiivistyy, ohivirtausaika lyhenee. Tämän videon leikkeet on tehty modifioidun protokiukaan ajoista. Sen ominaisuudet ovat vähän lähempänä hyviä kuin seuraavassa taulukossa esitetyt vakiokiukkaan ominaisuudet. Videolla on myös vertailuajot tunnetun tavallisen ja esittelyssä olevan uuden polttotavan välillä. Ne on tehty yli 10 vuotta käytössä olleella kiukaalla merkiltään Mirva. Silläkin vertailuajot päätyivät tulokseen, jota ihmettelen. Tavallisen ja aukkopolton ero on noin 20% lämmön saannissa. Voiko se olla mahdollista? Se näyttää mahdollisuuden saada uudella tavalla ajaen 8 kuutiometrin puista 10 kuutiometrin lämpömäärä. Siten on mahdollista säästää puuta, työtä, ihmisten ja luonnon kuormitusta savulta ja saasteilta. Kaaviossa näkyy 2 erilaisella polttotavalla tehdyn ajon tulokset, jotka on yhdistetty siten, että niitä voidaan vertailla toisiinsa. Kaaviossa vasemmalla näkyy määrät 100 asteen tarkkuuksilla ja alimmalla rivillä on aika minuuttien tarkkuuksilla. Kiuvas vertailuajot. Käyrä 1. Neliökuvaa perinteisellä tyylillä ajetun kiukaan lämpökäyrää kiukaan kuumasta kohti mitattuna. Ajo 1 on perinteisesti sytytetty ja poltettu. Ajo 2 on uudella tavalla sytytetty ja poltettu. Käyrä 2. Pystyneliö kuvaa hormin liitoksesta mitattua lämpökäyrää eli poistuvaa lämpötilaa, mikä vähentää hyötylämmöksi jäävää määrää. Käyrä 3. Alas osoittava kolmio kuvaa kiukaaseen jäävän lämmön osuutta, eli muodostetun ja poistuvan lämmön eroa, hyötylämpöä. Käyrä 4. Kolmio ylöspäin kuvaa uuden tyylin ajon lämpökäyrää samasta kuumasta kohti mitattuna, eli kokonaislämpömäärää. Käyrä 5. Kolmio eteenpäin kuvaa hormin liitoksesta mitattua lämpökäyrää, poistuvaa lämpöä. Käyrä 6. Kolmio taaksepäin kuvaa kiukaaseen jäävää lämpömäärää toisesta ajosta, sen hyötylämpöä. Eri ajojen vertailuissa käyrän 6 tuloksesta on vähennetty käyrän 3 tulos. Tuloksena saadaan kiukaaseen jäävän lämpömäärän suhteellinen osuus, mikä on noin 20% parempi toisesta ajosta. Aukossa palamisen peruste. Aukossa palavan liekin lämpötila nousee nopeasti pienellä paloilman virtauksella. Puidan ympäröitessä liekkiä säteilylämpö ei pääse nopeasti pois aukosta ja pieni virtaus kuljettaa lämpöä hitaasti pois alueelta. Nouseva lämpötila alkaa kaasuttaa puita
kiihtyvällä nopeudella. Alussa vikkelä vetyatomi herää puusta ensin lähtien liikkeelle. Vedyn palamislämpötila on noin 2000 celsiusastetta, mikä saa lämpötilan nousemaan ja palamisprosessin kiihtymään nopeasti. Vedyn tarvitsema happimäärä alussa on pieni. Alkuun jopa tulipesän sisällä oleva riittää, joten hyvin pieni virtaus on perusteltu. Kun palaminen etenee alkua pitemmälle, alkaa hiilivedyt osallistua palamiseen ja vähitellen myös hapen tarve kasvaa. On kuitenkin syytä välttää liian palamisilman antamista. Ohje. Tämä voi vaikuttaa lähes uskomattomalta väitteeltä. Tein tämän videon siksi, että jokainen pääsee kokeilemaan omalla tulipesällään, toimiiko se niin. Tekemällä tämän ohjeen mukaan tulos muuttuu näkyväksi, mitattavaksi. Lopuksi totean, kyllä Jumala on sitten viisas. Luomisessa hän varusti energialla hiilen ja vedyn, antoi niille niiden ominaisuudet. Hän on myös ihmisen elämän turvakallio, joka ei murene. Hänelle kiitos olkoon.